Mitä? Elikkä Miami lento, Orlando jossakin alueella yötä, Panama Cityin, siellä se viikko, sitten tämä on 1 päivä ajo, ei joku 6 tuntia Atlantaan, Atlantassa jossakin yötä, katsotaan niitä hommia vielä, auto jonnekin, lento Las Vegasiin, Las Vegasissa pari yötä, siitä sitten Hoover Damin kautta, Kingmanin kautta, Lake Havasu on tässä lähellä, se on ehkä, mutta Flagstaffin eteläpuolella on semmoinen paikka kuin Sedona. Se on paras paikka, siellä kannattaa käydä. Grand Canyoni kannattaa käydä täältä South Rimmin kautta, tästä Grand Canyonille siellä pyöriä. Siellä on myöskin ne helikopterilennot muut. Tätä kautta pääsee tätä takaisin. Tuossa on meteoriittikraatteri, se kannattaa nähdä. Petrified Forest, siitä sitten ajaa tämä alue Monument Valley, ajaa Monument Valleyn kautta tähän. Se on se Lucky-Lukea. Jo Lucky-Lukea-alue. Tässä on sitten ainutlaatuinen paikka 4 osavaltion raja samassa pisteessä. Siitä Durangoon. Siellä on hiili vanhan ajan lännen junalla meno Durangoon. En muista mistä se meni Durangoon. Siellä on treenauspaikka. Siellä on ammattilaistriatloneekin treenaa siellä. Jostain tästä mitenkä valuukaan. Ajaako tämän Grand Canyonin, pitääkö kiertää Utahin täältä yläkautta vai meneekö tästä alakautta, Monument Valleyn kautta Hissukseen, pohjoisen kautta, takaisin tänne Las Vegasiin päin, mutta täältä pöräyttääkin sitten Death Valleyn, eli Kuolleeseen laaksoon. Siellä ei ole yöpaikkaa välttämättä, jossain siinä lähellä voi olla yötä Kuolleen laaksoon, mutta siellä menee päivä 2 sielläkin. Sitten taas Las Vegasi. Ajatuksia mitä muita voi olla tietenkin Lake Havasu, Joshua Tree, mutta se on vähän kaukana. Mitä muita, mutta tällä alueella kun pysyisi. Ei Phoenixiin, ei tähän kannata lähteä, mutta Las Vegas, Hoover Dam, Grand Canyon, Sedona, meteoriittikraatteri, Petrified Forest, Monument Valley, Durango, kuollut laakso. Siinä menee 10 päivää. Ole hyvä. Menikö se johon? Sulla jäi muistiin se niin. Häh? Se jää nauhaan. Mikkokin sanoi, että moro. Ja nyt se odottaa siellä lisää. Kartta, lehdet läpsyvät. Kohta. Tarina jatkuu. Ei, tässä minä vaan merkkasin sulle paikkoja. Noniin. Kato, Las Vegasi, Hoover Dami, Kingmanin kautta ajaa. Ehkä näyttää, että pikkuteitä kannattaa ajaa. Ihan tänne Williamsin tai tänne saakka, tästä Grand Canyonin South Rimmille ja täältä käydään ne kävelyt ja kaikki. Tätä Pohjoisrimmin kautta se ei ole lähellekään niin hyvä, täällä on paremmin täällä eteläpuolella. Täältä pääsee sitten Grand Canyonin reunaa tämä maisematientä tähän Painted Desert, eli tässä on tämä Monument Valleyn vieressä, tämä on upea paikka. Kävisin kyllä, suosittelisin, että täällä Sedonassa käyntiä, se on hieno paikka, täällä vuorten keskellä, eli onko se Las Vegasista mennessä täältä ajaa tänne ylös, näin. Sitten kannattaa lähteä tästä tosiaan valumaan. Meteoriittikraatteri, se on ihan pisto tästä highwaylta, se on se missä 60-luvulla astronautit treenasi. Sitten tästä, täällä on se Petrified Forest, on helppo ajaa läpi, kun ajaa tästä eteläkautta, sitten puiston läpi pohjoiseen. Ja tästä lähtee jotain näitä tietä tänne valumaan pohjoiseen Monument Valleyä. Tämä on se Intianin reservaatti, joka kannattaa muistaa, siellä ei saa kaljaa. Kokenut sen karvaasti joskus. Tämä on Intianin reservaattialuetta, Monument Valley koko alue. Ja täältä tämän 4 osavaltion rajan kautta sitten tänne Coloradoon ja Colorado ja Durango. Ja Colorado on tässä. Täältä tullaan sinne. Cortez tänne. En muista mistä se oli, että mentiin tänne. Tänne menee kuitenkin se tuo Durangon se junareitti. Se on hieno paikka. Se on ihan niin kuin mennen tulle vain päivän reissu, upea. Olen käynyt sen joskus talvella. Täällä on muuten Aztekien joku ruinsikki, rauniot, mutta en tiedä niistä. Mutta tämä on semmoista aluetta, täällä voi pyöriä. Täällä on huomattava, täällä on hidasta ajaa, että täällä on äkkiä 6-70 kilometriä tunnissa keskinopeus, kun ne on niin pieniä teitä, mutta joko tätä Durangosta pohjoiskatta Interstateille ja Las Vegasiin,
Tai melkein menisin tästä alakautta ja Grand Canyonin pohjoispuolen kautta täältä pienempiä teitä taas Las Vegasiin ja Death Valley. Siinä. Tänne ei kannata lähteä Denveriin ja tänne ajamaan. Se on niin kaukana. Se on viikko lisää, kun tuolla Breckenbridgeit ja muut on. Se on viikko lisää. Aspen. Se on viikko lisää, kun sinne lähtee ajelemaan. Onko se Aspen, missä on hiihto? On. Tuo on se Aspen, missä... Laskettelumäen. Joo, keskellä yötä ollaan menty National Forestin telttailualueelle ja huomattiin, että telttakepit puuttuu keskellä yötä. Ja poliisiautot oli Saab 9-tonnisia 90-luvulla. Sen tiesi, että se ei ole köyhien paikka. Siinä se on. Miettikää, kattokaa. Kiitoksia Marko. Tämä oli antoisa esitys. Päätämme tähän periskopointiin. Mikä helvetti kuuluu? Se jää muistiin.